Viimeksi suomalaisista lentomäen maailmanmestariksi on hypännyt Matti Nykänen vuonna 1985. Matti Nykänen aloitti tilastossa uuden 10-luvun, kun hänen toinen hyppynsä kantaa 191 metriin. Siis 6 metriä pidemmälle kuin mäen kriittinen piste. Täällä mukana olevista suomalaisista Janne Ahonen on ollut kahdesti hopealla, ja Tami Kiuru ja Matti Hautamäki ovat ottaneet pronssia.